Hei, olen Lauri Kattelus, Turussa vaikuttava nuori idealisti. Olen uusi valtuutettu ja kaupunginhallituksen jäsen. Kokoomus on tärkein poliittinen voima Varsinais-Suomessa ja sen johto merkittävin vaikuttaja maakunnan tulevaisuuteen. Varsinais-Suomi elää keskellä voimakasta rakennemuutosta. Elinkeinorakenne muokkautuu uudelle aikakaudelle ja huoltosuhde heikkenee. Jos en uskoisi tulevaisuuteen, puhuisin siitä, kuinka viimeisen 5 vuoden aikana maakunnasta on hävinnyt noin 15 000 työpaikkaa, tai siitä, kuinka Salon seudun tulevaisuuden näkymät ovat miltei maan heikoimmat. Uskon kuitenkin tulevaisuuteen. Siksi puhun siitä, kuinka Vakka-Suomessa talousnäkymät ovat maan parhaimmistoa, sekä siitä, kuinka Loimaan seudun yritykset näyttävät kestävän poikkeuksellisen hyvin huononkin taloussuhdanteen. Meriteollisuuden haasteista huolimatta Turun seudun monipuolinen elinkeinorakenne on kestävällä pohjalla. Haasteisiin on vastattava eikä mentävä piiloon. Toivoa ja tulevaisuutta on, kunhan muistetaan uudistua tarpeeksi. Varsinais-Suomen kokoomus tarvitsee puheenjohtajaksi ennakkoluulottoman uudistajan, joka ei pelkää muutosta.